Onko Putin nykyään Hitler vai Stalin? Tervetuloa puheenjohtaja podcastiin ja tänään puhutaan taas Venäjän ja Ukrainan välisestä sodasta. Ja meillä on täällä vieraana ulkopoliittisen instituutin vanhempi tutkija Jussi Lassila. Tervetuloa. Kiitos. Ja mun nimi on Leevi Leiva ja mun kanssa juontamassa Rami Kurimo. Joo, tervetuloa myös mun puolesta. Miten sä, Jussi, lähestyisit retorista kysymystä, että onko Putin verrattavissa nyt näihin historian hirmuhallitsijoihin, joko Hitlerin tai Stalinin, että mitä yhtenäisyyksiä tai eroavaisuuksia me ollaan nyt opittu näkemään tässä sodan aikana? Niin, no ehkä se voisi lähteä siitä liikkeelle, että jos ajatellaan sitä, että molemmat oli diktaattoreja tai Hitler ja Stalin oli diktaattoreja ja Putinin valta on hyvin lähellä diktatuuria, se on nyt sitten ehkä tietynlaisia sävyeroja, mutta käytännössä niin kun hänen valtansa on muodostunut tällaiseksi yksinvallaksi, niin tässä mielessä voidaan sanoa, että Putin on tällä hetkellä maailman vaikutusvaltaisin diktaattori. Ja siinä mielessä tämä vertaus voidaan tämmöisellä niin kuin populaarilla tasolla tehdä. Mutta sitten, jos sitä katsotaan niin kuin tavallaan, jos nyt lähdetään vaikka sitä Hitleristä liikkeelle, niin oikeastaan ei löydy sitten oikeastaan muita yhtäläisyyksiä. Nyt tietenkin tämän sodan aikana on paljon käsitelty sitä, että tämän Venäjän niin kuin erityisesti esimerkiksi valtion propagandassa ja monien poliittistenkin toimijoiden retoriikassa on kiistattu tämmöisiä niin kuin avoimen fasistisia sävyjä, jotka siis niin kuin palvoo väkivaltaa, tämmöistä suoranaista niin kuin ukrainalaisten täydellistä tuhoamista, jotka on niin kuin ominaisia tämmöiselle erityisesti natsismille ja Hitlerin opille. Mutta ne on niin kuin ehkä tämmöisen niin kuin sotaraivon tuottamia, jotka on sitten, niin kuin, mä ehkä hakisin vertailukohtaa sitten tämmöisiä, mitä löydetään niin kuin erilaisista kansanmurhista tai sisällissodien teemoista, että mennään vaikka Jugoslavian hajoamissotaan tai Ruandan sisällissotaan tai muuta, missä siis tämmöinen jonkunlainen väkivaltainen eskaloituminen niin kuin lietsoo tämmöistä niin kuin aivan hirvittävää verenhimoa. Ja sitä on valitettavasti niin kuin hyvinkin paljon, jossa se tilanne luo ikään kuin semmoisen vaikutelman, että täällä on jotain syvempää ideologiaa, vaikka sitä ei välttämättä ole. Siellä on pitkiä syvillisiä kaunoja. Tai jos mennään vaikka Suomen vuoden 18 tapahtumiin siihen niin kuin veriseen purskahdukseen, mikä silloin tapahtui, jossa tapettiin, niin siinä oli myös tämmöistä niin kuin tietyn vastustajan totaalista tuhoamista. Mutta jos sitä vertailua niin kuin ajatellaan tämmöisen niin kuin ideologioiden tasolla, niin siinä mielessä niin kuin putinismilla tai nyky-Venäjällä ei ole kyllä juurikaan tekemistä hitlerismin kanssa. Tämä on nyt semmoinen oma debatti, mitä käydään. On esimerkiksi Timothy Snyder, tämmöinen tunnettu historioitsija, joka on jo pitkään pitänyt esillä tätä ajatusta. Mutta hänen näkemystään on myös aika vahvasti kritisoitu. Ehkä juuri siitä syystä, että se on aika ohutta lopulta sen Venäjän osalta, eli että semmoiset tunnusmerkit, mitä siellä on, eli siellä on tätä kuolemankulttia ja tiettyjen tällaisten ikään kuin uuden uljaan Venäjän rakentamista ja tällaisia, niin kuin mikä oli niin kuin fasismille, jossa ensisijaisena viittauskohtena on nimenomaan Hitlerin valta, jossain määrin myös Mussolinin valta ja sitten jotkut muutkin tämmöiset, niin kuin voi sanoa fasistiseksi katsotut hallintotavat, jotka oli just siellä 1900-luvun alkupuolella puolessa välissäkin. Ja vaikutti Euroopassakin sitten Frankot ja Portugalin salasarit ja näin, mutta jos oli tämmöistä niin kuin fasismille tyypillistä väkivallan kulttia ja kaikkea muuta. Mutta se perusero, minkä voisi sanoa niin kuin Hitlerin ja Putinin Venäjältä osalta, että Hitlerismissa oli kysymys niin kuin erittäin johdonmukaisesta doktrinaalisesta filosofiasta tai filosofiasta lainausmerkissä, mutta tämmöisestä poliittisesta opista, jonka hän kirjassoi silloin hyvin varhaisessa vaiheessa ja toki täydentyi matkan varrella, jota ei missään nimessä putinismissa ole, että se on siinä mielessä niin kuin tältä osin niin kuin hyvin ideologiaton ja aatteeton, hyvin eklektinen. Ja sitten ehkä se toinen niin kuin aatteellisesti merkittävä puoli on se, että vaikka natsi-Saksa ja Hitlerinkin tällainen natsiaatteen semmoinen aatteen tuoma niin kuin tunne ja voima ja se viha ammensi sellaisesta ikään kuin kadotetun menneisyyden Saksalta riistetyn menneisyyden niin kuin loistokkuuden palauttamisesta, niin se oli yhtä kaikki tämmöiseen, ei pelkästään sen menneen Saksan palauttamista, vaan nimenomaan niin kuin täysin aivan uuden tietynlaisen ideologian luomista.
Ja putinismissahan ei ole tätä edelleenkään aivan epäselvää, että mitä se on. Siinä on paljon enemmän tämmöistä hyvin epämääräistä ikään kuin Neuvostoliiton ajan arvovallan paluuta, mutta ei se kuitenkaan määrity kovinkaan täsmällisesti. Eli se on tässä mielessä hyvin epämääräinen. Ja sitten se ehkä se kaikkein keskeisin pointti, joka erottaa nyky-Venäjän ikään kuin semmoista fasistisesta yhteiskunnasta, joka on sitten edelleen se huojentavin piirre, ja joka me nähdään vaikka tämän liikekannallepanon toteutuksesta, on se, että kansalaiset eivät todellakaan ole valmiita lähtemään mihinkään tällaiseen. Eli meillä on niin kuin tämmöinen passiivinen mielentason mobilisoituminen, me tuetaan Putinia, me vihataan länttä ja niin edespäin ja niin edespäin, mutta oletteko valmis uhraamaan henkäsi jonkun johtajan puolesta tai jotain muuta, niin tätä ei ole, toisin kuin Natsi-Saksassa oli. Tarkoittaako tämä kuitenkaan sitä, että tämä Putinin Venäjä olisi aatteeton tai epämääräinen, vai voiko olla mahdollista, että me ei vaan ymmärretä, mitä se on? No ei. Ei, kyllä me ymmärretään, ja kyllä sitä on hyvin paljon tutkittu, ja oikeastaan sen ehkä yksi, mun mielestä siinä on yksi ongelma se, että me ehkä nähdään semmoista aatteellisuutta siellä, missä sitä ei ole. Kyllä Putinin vallankäytön yksi semmoinen aivan niin kuin viime aikoisen saakka, ja nyt on tietenkin mielenkiintoista katsoa se, että miten hän tästä nykyisestä koettelemuksesta selviää, vai onko nyt niin kuin todella käynnissä semmoinen hänen asemansa niin kuin lopullinen tai peruuttamaton ikään kuin aseman menettäminen ja sitä kautta vallan menettäminen, se jää nähtäväksi. Mutta sen mä uskaltaisin sanoa, että kyllä ihan tähän päivään asti, niin se on äärimmäisen eklektistä, tarkoitushakusta, kyynistä, instrumentalisoivaa, välineellistävää. Eli millään aatteella ei oikeastaan mitään merkitystä. Jos ne palvelee sun vallan intressiä, niin niitä käytetään. Ja tämä on tietyllä tavalla aatteettomuutta. No joku voisi nähdä sitä tätä jotain äärimmäistä välineellistämistä, niin siinä mielessä voisi ajatella, että tämä on tätä, mutta se eroaa hyvin paljon esimerkiksi vaikka jostain Gorbatšovin ajasta, jossa hän oli niin kuin selkeästi idealisti omana aikanaan. Siis toisen edusti tämmöistä niin kuin ihmiskasvoista sosialismia tai jotain muuta. Tai sitten jos nyt otetaan niin kuin Hitler esimerkkinä tämmöinen äärimmäinen niin kuin verehimoinen väkivaltaa ja tämmöistä totaalista väkivallan kautta tapahtuvien ratkaisujen ihannointia. Tämmöinen radikalisoituminen on vaiheittain kyllä Putinissakin on tätä, ja se on voimistunut tässä tämmöinen katkeroituminen, mutta se, että se olisi jotenkin, jos joku tietyt toimijat sen yrittää nähdä nyt hyvin johdonmukaisena, niin sitä mä en allekirjoita. Nostit tuossa aikaisemmin esille tämän kuoleman kultin, niin mihin sillä oikeastaan viitataan, tai mitä se tarkoittaa? No se liittyy siis nimenomaan tämmöiseen, se tulee sieltä toisen maailmansodan, suuren isänmaallisen sodan äärimmäisestä valjastamisesta tai hyvin, no ehkä se ei ole äärimmäistä, vaan se on vain näkyvää nimenomaan Putinin taholta, jossa siis periaatteessa se on niin kuin sukua. Se, että käyttääkö sitä termiä nyt niin kuin kuoleman kultti, niin ehkä se tulee just siitä, että se saa niin semmoisia arkaisia tai mä sanoisin kliseisiä muotoja esimerkiksi tässä veteraanien kunnioituksesta siitä, että miten isämme uhrasivat isiemme tähden voimme olla täällä, siis mitä nyt tietenkin liittyy kaikkiin tämmöisiin sodan muistoihin kytkeytyviin nationalismeihin. Sitten voisi ajatella, että sitä Suomessakin vähäisessä määrin, mutta demokratioissa se nyt tietenkään saa semmoista tilaa normaalistikaan. Mutta tämmöisissä just yleensä yksivaltaisissa järjestelmissä niin tulee tällainen, niin kuin aletaan palvoa jotain nimenomaan uljaita sotureitamme, jotka ovat sitten näitä ikään kuin meidän nykyisyytemme semmoisia aatteellisia majakoita. Tämähän oli esimerkiksi Natsi-Saksassa oli yksi suurimpia Natsi-Saksan niin juhlapäiviä, hän oli joku tämmöinen kaatuneiden muistopäivä. Voiko ajatella, että se on myös yksi keino, millä saadaan sitten miehet tykin ruuaksi? Se on yksi tapa ja sitä käytetään ja se on kiistattomasti varmasti toiminut. Ja kyllä nyt näistä kuvauksista, millä nyt sieltä saatu sitten esimerkiksi sopimussotilaita rintamalla, niin ja erityisesti köyhiltä ja vähemmän koulutetulta alueelta, niin kyllähän tämä propaganda on uponnut. Mutta jos sitä katsotaan kokonaisuutena, minkälaista kysyntää Venäjän yhteiskunnassa tällaiselle on niin kuin toiminnan tasolla, niin eipä juuri nimeksikään. Ja tässä on tämä iso ero nimenomaan siitä, että Venäjä on oikeastaan tässä mielessä yhteiskuntana kuin kiehtovakin, että siellä on nimenomaan sellaista niin kuin äärimmäistä konformismia ja mukautumista esimerkiksi virallisesti ylhäältä syötettyyn kertomukseen ja otetaan sellaisenaan tämmöiset niin sanotut historialliset faktat tai jotkut muut. Mutta sitten kun sun tulee itse tehdä toimintaa tai se tulee sinun iholle, eli sinun tulee mukautua siihen, niin kuin nyt me nähdään esimerkiksi tässä liikekannallepanossa, niin ihmiset, tai sanotaanko, että selkeä enemmistö haluaa äänestää jaloillaan.
jos tarttuu nyt vähän tuohon liikekannalle panoon, kun se on tässä ollut edellisiä tämmöisiä merkittäviä käänteitä tässä niin kuin Venäjän toiminnassa, niin yllättikö se sua, että se nyt on, tai yllättikö sua se, että nyt sitten on Venäjältä päässyt näin paljon lähteä pois ihmisiä, kun me ollaan nähty, että nyt sieltä lähtee ihmisiin pois. Että onko tämä niin kuin yllättänyt sua, tai oliko tämä jotenkin odotettavaa, että näin huonosti se tulee menemään, jos osittainen liikekannallepano julistetaan? No se on hyvä kysymys. Ei täysin ollut yllättävää. Totta kai se dramaattisuus on ehkä yllättänyt, mutta se oli, siitä oli merkkejä ja oikeastaan ehkä tässä kaikkein se suurin yllätys, joka ei sitten sekään ehkä ollut lopulta yllätys, kun oli nähtävissä, mihin suuntaan tämä sota on Venäjän kannalta menossa, niin oli se, että siihen ryhdyttiin. Ja se on ollut äärimmäinen ja viimeinen keino ja se on niin kuin selkein signaali siitä, että ollaan todella isoissa vaikeuksissa. Ja tämä koko puhe tästä osittaisesta mobilisaatiosta, niin sehän on tämmöinen eufemismi tai kaunisteleva ilmaisu sille, jolla yritettiin sitten niin kuin pehmentää sen vaikutuksia. Nyt sitten nähdään tämmöistä jälkijättöstä hyvin tyypillistä venäläistä nyt esimerkiksi propagandassa esiin tulevaa ajatusta, että miten sitten niin kuin siellä toimeenpano elimet, eli näin niin sanotut, jos käyttää vanhaa vertausta, niin kuin pajarit ovat taas mokanneet, mutta tsaari on hyvä. Ja tätähän on, vaikka kuinka pitkin nyt on niin kuin mielenkiintoista nähdä, että tuleeko se tsaarikin pahaksi niin kuin kansalaisten keskuudessa. Mutta tätähän nyt yritetään toitottaa. Ja se kertoo just siitä, että kun ei ole vaihtoehtoja, niin tähän on menty. Ja tämä on rikkonut sen kaikkein keskeisimmän tämmöisen niin kuin yhteiskuntasopimuksen, joka paljastaa just tämän Venäjän niin kuin isossa kuvassa semmoisen aatteettomuuden, että kaikki niin kuin isänmaallisuus ja tämmöinen sotahulluus tai jotain muuta, niin se on ihan jees, kun se on tämmöistä vähän viihdettä, jota voi katsoa sohvalta, kunhan siihen itse ei tarvitse osallistua, kunhan mä itse pääsen vaikka länteen lomailemaan tai jotain muuta. Mutta siinä vaiheessa, kun se tulee iholle, sun pitää itse siihen osallistua, niin se ei olekaan enää hyvä. Ja tämä kertoo siitä, että jos olisi aidosti jotain semmoista niin kuin uraa patriotismia ja intomielisyyttä, niin me nähtäisiin huomattavassa määrin vapaaehtoisia lähtemässä rintamalle. Saati sitä, että tämmöinen aito valmius lähteä sitten esimerkiksi liikekannallepanossa, niin olisi tapahtunut. Ja sitten liikekannallepano oltaisiin menty saman tien, jos tällainen olisi, mutta kun sitä näin ei ole, niin sitä on vältelty. Onko sinulla arvio siitä, että kuinka paljon tai kuinka suurta tämän sodan kannatus Venäjällä tällä hetkellä on? Et jos kysyttäisiin Venäjän rajojen sisäpuolella olevilta venäläisiltä, että miten he suhtautuvat tähän sotaan, niin mitä tulisi vastaukseksi? No se on tämän hetken ikään kuin Venäjän kohdistuvan sosiologian suurin kysymys ja siitä käydään debattia. On tutkijoita, jotka on sitä mieltä, että se on juuri niin korkeita, kun ne ilmoitetaan ja sitä pyritään sitten mittaamaan erilaisin tämmöisin eksperimentein tai niin sanotuin luettelokokeen, joka on yksi tämmöinen sosiologinen metodi, jossa voidaan testata tämmöisten niin kuin kohderyhmän ja testausryhmän välillä sitä, että kuinka paljon siellä on tämmöistä niin sanottua mieltymysvääristymää. Eli juuri sitä, että sanoo, että kannatan sotaa, mutta todellisuudessa ei kannata ja siinä on siis tämmöisiä tiettyjä testejä, missä sitä voidaan niin kuin pidettävien esimerkiksi listataan tiettyjä asioita, jossa sitten mainitaan tämä sota tai että tuen sotatoimia siellä ja sitten toinen lista, missä sitä ei. Ja sitten katsotaan ikään kuin tämmöisiä lukumääriä ja siinä voidaan tehdä. Se on tämmöinen hyvin niin kuin kokeellinen ja antaa niin kuin osviittaa siitä, että kuinka paljon tämmöistä gäppiä on. Ja nyt jossain tutkimuksessa on se, että se on semmoista vähintään 10%. Eli jos nyt on ollut jossain 75 paikkeilla ollut se selkeä, jossa voidaan katsoa, että se on tuota, tässä on nyt hirveän oleellista asia, että miten kysytään. Ja, mutta jos se nyt yleisesti ottaen, että kannatan sotaa, en kannata sotaa, niin siellä voidaan sanoa, että se on liikkuu siellä jossain 60-70% tietämillä. Kun ollaan tehty tämmöinen niin sanottu testaus, eli tämmöinen luettelokoe. Eli 60-70% no se on yksi sanoisi, että he kannattaa sotaa. Joo, jos se tehdään suoraan tämmöisenä, siis mä käytän esimerkkiä, me tehdään suora kysely. Sotaa vai erikoisoperaatiota? No tämäkin on, ja se, tätäkin on muuten itse asiassa kysytty, eli testattu juuri sitä, että miten vastaaja reagoi tähän. Mutta tämä on nyt ongelma se, että kysymyksessäkään ei voi sitä käyttää, koska se on ollut niin kielletty sana, koska siitä voi joutua. Mutta puhutaan nyt erikoisoperaatiosta, eli siis sodasta, mutta tätä termiä ja käytetään näin, miten niin kuin Venäjällä sitten tässä ympäristössä tulee toimia.
Niin sellaisessa kysymyksessä kysytään, että kannatatko erikoisoperaatiota, niin sieltä on tullut sitä 80, päälle 80%. Ja sitten kun on tehty tämmöisen niin kuin luettelukokeen kanssa, eli mitataan tavallaan sitä vähän pidemmin, sitä, että kun mietitään näitä asioita, niin kannatatko, niin sitten ihmiset onkin, että no en välttämättä. Eli jos tätä nyt yksinkertaistaa, niin ihmiset taipuvat vastaamaan niin kuin he olettavat, että heidän kanssakansalaiset vastaavat. Tästähän on kysymyksessä tästä mieltymysvääristymästä. Sitä on kaikissa yhteiskunnissa, mutta erityisesti niin kuin autoritäärisissä yhteiskunnissa. Ja tästä on sitten jotkut sitä mieltä, että sitä on huomattavasti enemmän, että tämmöiset niin kuin luettelokokeetkaan ei voi päästä sinne sisälle niin kuin sitä. Ja on mahdollista, että esimerkiksi nyt ei ole vielä esimerkiksi selkeitä kyselyjä tehty tämän liikekannallepanon jälkeen. Nyt on niin kuin nähty jo se, että Putinin kannatus on notkahtanut ihan merkittävässä määrin. Siinä on semmoista niin kuin selkeästi virhemarginaalit ylittävän niin kuin notkahdusta. Ja sitten tämmöisiä niin kuin tuntemuksia, miten kansalaiset siihen suhtautuu, niin on niin kuin tämmöinen shokki ja kauhu ja pelko. Minkälaista Putinin kannatus on nyt sitten tällä hetkellä? No se pyörii siellä jossain, sehän oli päälle 83% taisi olla elokuussa ja nyt se putosi jonnekin 77-76. Ja tässä tämä on siis hyväksyntä. Nyt kun kysytään sitten luottamusta Putinin, niin se on notkahtanut hyvinkin alas. Ja tämä on myös mielenkiintoinen, että kun venäläisiltä kysyy, että luotatko Putinin, niin se on vähän sama asia, että luotatko poliitikkoja. Vastaus on en. Hyväksytkö Putinin toimet? Kyllä. Eli tässä on just tätä tyypillinen venäläinen se kertoo oikeastaan sellaista ajatuksesta, että kun kysyt minulta, että tykkäänkö Putinista, niin tämä asia ei koske minua. Minä en tähän asiaan voi vaikuttaa. Tuen presidenttiä. Ja sitten taas kysymys luottamuksesta on ikään kuin silleen, että vertautuisi, että luotatko Putiniin samalla tavalla kuin luotat niin kuin hyvään parhaimpaan ystävään sitä jotain muuta, niin tässä mielessä ei. Ja tämäkin on niin kuin notkahtanut alaspäin tai oikeastaan nämä lähtenyt erilleen. Eli kyllä sellaista, niin kuin, se voidaan nyt, jos tämä nyt laittaa yhteen tavallaan tämän pohdinnan, niin on selvää, että jos yhteiskunnallinen ilmapiiri avautuisi ja ihmiset saisivat ikään kuin vapaammin puhua ja hengittää, niin totta kai Putinin kannatuksessa tulisi tapahtumaan aika paljon muutosta alaspäin. Entä sitten, jos palaa tähän vertaukseen Hitleriin ja muihin autoritaarisiin johtajiin, niin minkälaista näiden muiden diktaattoreiden kannatus on ollut? Että voiko tästä löytää jotain semmoista tarkastelupintaa? Niin, niitähän on maailman siivu ollut niin valtavan paljon ja ei Putin tässä suhteessa ole mitenkään erityinen. Siis kannatus on ollut hyvinkin korkeata ja sanotaanko, että Putin on ollut, joka ei ole siis pelkästään perustunut millekään niin kuin pelolle ja pelottelulle ja tälle, että jos vastaat väärin tai et tykkää Putinista, niin joudut vankilaan. Että se on niin kuin se yksi puoli tätä näiden niin kuin diktaattorien tai autoritääristen hallitsijoiden niin kuin repertuaaria ja toimintametodia. Että kyllähän niin kuin hyvin tärkeässä roolissa on sitten jonkunlaiset tämmöiset, tai just nimenomaan yhteiskuntasopimuksista. Ja se on yksi, mikä Putinille on ollut tyypillistä, niin on ollut nimenomaan se, että ei puututa kansalaisten yksityiselämään konkreettisella tasolla. Voidaan syöttää siis kaikenlaista tämmöistä niin kuin näennäisideologiaa ja arvopolitiikkaa ja demonisoidaan länttä kaikesta, että siellä on niin kuin kaiken maailman lapsilla on 50 vanhempaa ja mitään perinteisiä arvoja ei enää ole ja tämän tyyppistä niin kuin politiikkaa. Ja monille se niin kuin on semmoista harmitonta viihdettä tai ne sulkee sieltä korvat, osat tykkää siitä jotain muuta, mutta se ei niin kuin vaikuta Putinin asemaan enempää tai vähempää. Vaan tärkeintä on nimenomaan se, että semmoinen perusarjen turvallisuus pysyy. Ja tässä mielessä niin kuin Putin on hyvin tyypillinen, semmoinen voisi sanoa modernin ajan autoritäärinen johtaja, jossa niin kuin kansalaisille luodaan sitten jonkunlainen tällainen niin kuin taloudellinen turva ja horisontti ja vakauden tunne. Ja sitten jonkunlainen tunne johonkin suurempaan yhteisön mielekkyyteen kuulumisesta. Ja kun nämä perustat sitten vaikeutuu, niin kuin nyt on tapahtumassa, ensinnäkin tämä sota on tullut jokaisen iholle ja sitten toiseksi se, että taloudelliset vaikutukset näkyy vääjäämättä ja näkyy koko ajan voimakkaammin, niin tästä tietenkin seuraa se, että se suhde myös Putiniin tavalla tai toisella tulee muuttumaan, mutta se nyt jää nähtäväksi, että mihin suuntaan. Toimiks Hitler tämän asian suhteen samalla tavalla vai eri tavalla? Samalla tavalla ja eri tavalla. Samalla tavalla siinä mielessä, että hän loi pohjansa sille, että oli tämä taloudellinen nousu ja siis semmoinen sotatalouden mobilisointi ja kaikenlainen muu, joka sitten vielä niin kuin pelasi tämmöisillä niin kuin brutaalilla
voisi sanoa niin kuin rotupolitiikalla, missä siis nimenomaan sitten luotiin niin kuin juutalaisista tämmöinen yhteinen vihollinen, ja johon sitten niin kuin kansalaiset sai projisoida kaikenlaisia negatiivisia tuntemuksiaan, ja sitten sitä vielä kaikkea heidän varojaan ryöstämällä, jotka ohjattiin sitten niin kuin kansalaisten palvelukseen. Tässä mielessä se antoi niin kuin ilman muuta, siellä oli mukana tämmöinen ikään kuin taloudellinen kansalaisten ja nimenomaan hyvin rajatusti määrättyjen kansalaisten elintason parantaminen, mutta sitten siihen yhdistettiin vielä niin kuin hyvin selkeä tämmöinen ideologinen visio. Ja Putinilla nyt ei kyllä tätä oikein nyt löydy tänne, että siis tämmöinen, voisi sanoa tietynlainen niin kuin putinistinen niin kuin hyvinvointi tai talouspolitiikka on ilman muuta, mutta sitäkin jos katsotaan, niin sehän on hyvin erikoista, että siellä on niin kuin annettu aika vapaat kädet hyvinkin liberaaleille tämmöisille taloustoimijoille, jotka sitten yrittää parhaansa mukaan tämmöisessä aika kapeassa poliittisessa tilassa toimia. Ja sitten toisaalta taas jossain toisessa leirissä on tämmöisiä niin kuin kiilovasilmäisiä niin kuin militantteja, neuvostomielisiä toimijoita, jotka ei niin kuin ymmärrä, voisi sanoa, modernista taloudesta yhtään mitään. Ja tässä mielessäkin voi sanoa, että yhteydet niin kuin tämmöiseen niin kuin natsiaatteeseen on aika kaukaa haettuja, koska siinä oli kuitenkin kysymyksessä vaikka natsipuolueen sisälläkin ja Hitlerin niin sanotusti organisaatiossa ja hallinnossa oli eri tavalla ajattelevia toimijoita, niin yhtä kaikki oli kuitenkin aika vahvasti se natsipuolueen alaisuudessa olevia. Niin voiko sanoa, että Putinin toiminta on niin kuin reagoivaa ja opportunistista? Kyllä se on nimenomaan juuri tätä, ja tätä aina on, missä mä aina vähän särähtää se, kun sitten lännessä tämä keskustelu lähtee laukalle ja nimenomaan yleensä tämmöisten eskaloivien toimien kautta, joka on mun mielestä itse asiassa just Putinin, sitä Putin hakee, että tulee tämmöistä shokkivaikutusta, jossa sitten aina ajatellaan, että siellä on nyt joku tämmöinen äärimmäisen pirullinen ja kauaskantoinen suunnitelma. Että mun mielestä mitään semmoista on, että se on niin kuin juuri sitä taktisen pelitilan hyväksikäyttöä, mutta isossa kuvassa se on hyvin niin kuin reagoivaa. Se on tämmöistä ad hoc-politiikkaa, eli kun tilanne tulee, niin sitten taas keksitään jotain. Ja tässä mielessä voi sanoa, että autoritääriset hallinnot ja Putinin hallinto on sillä tavalla niin kuin notkea ja nopeasti reagoiva, koska sillä ei ole tämmöisiä ikään kuin demokraattisia pidäkkeitä tai hidasteita. Mutta sitten semmoinen, niin sanotun, että varsinainen strategia puuttuu, että on joku tämmöinen yleinen visio Venäjän arvovallan palauttamisesta sille Neuvostoliiton tasolle ilman Neuvostoliiton poliittista järjestelmää, mutta sitten niin geopoliittisen arvovallan takaaminen, mutta sitten se, että miten sitä toteutetaan, niin se on tämmöistä hyvin soveltavaa. Entä sitten, jos miettii sitä tarinaa, mitä Putin kertoo nyt esimerkiksi Venäjästä tai sitten vaikka Ukrainan sodasta. Ja jos sitä taas jollain tavalla peilaa sitten tähän Hitlerin, jos nyt voisi kutsua tarinaan jollain tavalla. Eli jos tarkastelee sitä venäläistä propagandaa ja sitä vertaa sitten natsi-Saksan propagandaan, niin onko siellä jotain yhtymäkohtia? Vai onko ne ihan erilaisia? Ei ne ihan erilaisia. Siis yleisellä tasolla se yhteys löydetään. Kyllä se on juuri tämä tämmöisen niin kuin menetetyn suuruuden korjaaminen, historiallisen vääryyden korjaaminen, voimankäyttö tämän tavoitteen toteuttamisesta. Ja sitten tietenkin tämmöinen niin kuin kysymys nyt, mikä on vielä osattu yhdistää tähän, niin on niin kuin kysymys jostain Venäjän olemassaolosta. Sehän oli myös niin kuin natsi-Saksan, mutta tosin Hitlerhän projisoi sen niin kuin tämmöisen eurooppalaisen sivilisaation pelastamiseksi. No tämmöistäkin retoriikkaahan löytyy, että Venäjä pyrkii profiloitumaan, tai siis Putin omassa retoriikassaan, ja hän ilmeisesti siihen uskoo, mutta näytöt nyt on aika heikkoja, jossa hän on ikään kuin tämmöisen aitojen eurooppalaisten arvojen viimeinen puolustaja, jossa on siis kaikki perinteiset konservatiiviset arvot. Ja sitten jos katsotaan nyt, että kuinka paljon hänellä nyt tässä suhteessa on tukijoita, niin se on nyt siellä täällä. Ja nekin, jotka tukee jotkut populistiset autoritääriset johtajat Euroopassakin tai siihen taipuvaiset, niin on enemmänkin ehkä tämmöisiä niin kuin käytännön intressejä, kuten vaikka Unkarin Orbán tai jotkut muut, jotka on sitten niin kaupallisia ja tällaisia. Että se on sitä ideologista, niin kuin, että olisi niin kuin ideologisesti Putinin liittolaisuus, niin tällaista nyt ei kyllä paljon löydy. Niin näkisikö se, että Orbán ei ole aatteellisesti Putinin liittolainen, vaan että siinä nimenomaan on enemmän kysymys just näistä kaupallisista intresseistä? Kaupallisista intresseistä nimenomaan, koska kuten yleensäkin populistisilla johtajilla, siis nythän tämä on kanssa, että on aika paljon tutkittu tämä, että mitkä nämä on nämä niin sanotut Putinin oikeistopopulistiset tai tavallaan tällaiset niin kuin
anti-establishment-liittolaiset Euroopassa. Ja sen voisi niin kuin ehkä tiivistää sillä tavalla, että siinähän oli semmoinen, niin se on niin kuin tavallaan Putinin tämmöinen B-suunnitelma. A-suunnitelma oli se, että ilman muuta pyrkii vaikuttamaan niin kuin vallassa oleviin tämmöisiin niin kuin kärkipoliitikkoihin ja näihin toimijoihin ja pyrkii sitten sitä kautta niin kuin tekemään hyväksyttäväksi oma politiikka. Mutta sitten kun kävi ilmi, että nämä on yhteensovittamattomat, että Putin ei nyt niin kuin ole valmis taipumaan tämmöiseen niin kuin demokraattiseen kilpailuun tai ylipäätään semmoisiin niin kuin demokratiaan kuuluviin pelisääntöihin, niin sen jälkeen sitten siirryttiin B-vaiheeseen, eli nämä, jotka haastaa tätä eurooppalaista, niin nimenomaan tämmöiset anti-establishment-poliitikot. Ja se selittää sen takia, että sieltähän löytyy siis tukijoita niin oikealta kuin vasemmalta. Että siellä on enenevässä määrin näitä äärioikeisto-populistisia toimijoita, mutta sitten siellä on myös äärivasemmistolaisia toimijoita. Ja tämä on tällaista, voi nyt totta kai, jos mennään taas tätä Hitler-paralleelia, niin kyllä hänkin varmaan siinä sotatilanteessa ja kaikessa muissa niin pelasi erilaisia taktisia liittolaisia, mutta oli tiettyjä niin kuin ideologisia reunaehtoja, joiden kanssa hän ei toiminut yhteen, että eihän huseerannut kommunistien kanssa, saati juutalaisten kanssa, vaikka näitäkin nyt sitten historiat sieltä on löytänyt, että sieltä on saattanut olla jotain juutalaista taustaa tai jotain muuta, mutta semmoinen niin kuin voisi sanoa ideologinen rigidius tai ideologinen tarkkuus ja tiukkuus, se mikä Hitlerin politiikassa oli niin kuin lähtökohtaisesti kuitenkin keskeistä, niin sitähän Putinilla ei ole. Niin, että tuossa voi sanoa, että semmoinen tänä päivänä semmoinen yhteinen vihollinen ehkä enemmän yhdistää sitten Putinia ja hänen tukijoitaan kuin sitten se joku heidän keskinäinen yhteinen ideologia. No juuri näin, ja jos mennään siitä, että jos nyt ajatellaan tämmöisiä populistisia toimijoita, niin he niin kuin näkee, että otetaan hyvänä esimerkkinä vaikka kuin Turkin Erdoğan, joka toimii nimenomaan, että hän pelaa ennen kaikkea sen oman asemansa, jossa nyt kuitenkin on jäljellä vielä semmoista demokraattista niin kuin epävarmuutta, eli hänen pitää oikeasti, niin kuin hän voi hävitä vaalit ja menettää asemansa ja tällaisen. Olkoonkin, että muuten ollaan hyvinkin autoritaarisessa vaiheessa, mutta hän pelaa juuri sellaiset, että välillä on syytä olla Ukrainan puolella, välillä voidaan flirttailla Venäjän kanssa. Sitten hän näkee tietenkin mahdollisuuden toimia tässä välittäjän roolissa. Hän voi lypsää Yhdysvaltoja, tarvittaessa hän voi lypsää Venäjää. Eli tämä on juuri tätä, niin kuin voisi sanoa, että jossa siis niin kuin populistiset toimijat niin kuin oman asemansa ja sitten heidän käsityksessä sen kansakunnan parhaan vuoksi, niin vähät välittää tämmöisistä multilateraalisista kansainvälisiin sopimuksiin tai hyvin käytäntöihin ryhtyvistä tavoista, vaan pikemminkin vaan hyvin niin kuin voisi sanoa viileän pragmaattisesti heidän näkökulmasta vain omaa etua ja kansakunnan etua ajatellen. Itse asiassa tuosta omasta edusta tulee semmoinen kysymys mieleen, että kuinka paljon sun nähdäksesi Putinin toimintaa ohjaa Putinin henkilökohtainen tai henkilökohtaiset valtapyrkimykset ja kuinka paljon sitä ohjaa sitten taas pyrkimys palauttaa Venäjän suuruus jollain tavalla? No se on ollut semmoinen varmaan vaiheittainen prosessi ja tätäkin nyt sitten on kiistanalainen. Osahan on niin kuin Putinin seuraajista tai Venäjän politiikkaa seuraavista ja tutkijakentälläkin sitä mieltä, että Putinissa on näkyvissä tai on ollut näkyvillä ne samat piirteet, mitä tänäkin päivänä. Että se on tietyllä tavalla tämmöisen, että vaarallinen henkilö pääsi valtaan ja hän toteuttaa sitä nyt systemaattisesti. Mutta tälle mun mielestä löytyy nyt aika heikonlaisesti niin kuin empiiristä näyttää, jos empiiristä katsotaan siitä, että mitä hän on puhunut ja miten hän on toiminut. Että kyllä hänen asema ja suhtautumisensa on mun mielestä kyllä tässä mielessä muuttunut hyvin vahvasti. Ja siinä mielessä, jos katsoo hänen haluttomuutta ottaa kantaa niin kuin tietynlaisiin ideologisiin keskusteluihin ja hänen tietynlaista taidokkuutta siinä, miten hän osasi pelata itsensä niin kuin tavallaan, että olemalla välillä liberaali ja olemalla välillä niin kuin kommunismille tai neuvostonostalgialle myötämielinen, Ja sitä sun tätä joka suuntaan, olkoonkin, että taustalla oli ilman muuta tämän Venäjän arvon ja suuruuden palauttaminen siitä alennustilasta. Mutta tämähän nyt ei niin kuin, totta kai se tänä päivänä näyttäytyy tämmöisenä aggressiivisena imperialismina, mutta sitten se taas 90-luvun tilassa oli se, että Venäjä pitää sitä alakulosta päästää semmoisen normaalin valtion ja lähtökohtana on se, että Venäjä on suuri valtio. Että missä vaiheessa siihen sitten on tullut tänä päivänä mukaan tämmöistä, niin kuin voisi sanoa, yhä enenevässä määrin niin kuin ideologisempaa, konservatiivista, tämmöistä niin kuin aatteellista, geopoliittista ideologiaa,
ja tämmöistä, just tämmöistä imperialistista ideologiaa, niin se on varmaan osin selittyy sillä, että hänen asemansa tai näkemyksensä siitä ja usko, luottamus tavallaan oman asemansa, omaan asemaansa ja sen korvaamattomuuteen ja tarpeeseen tehdä itsestään ikään kuin tällainen historiallisesti merkittävä, niin se on tietenkin tässä ajan mittaan vahvistunut. Ja siinä mielessä niin kuin voi sanoa, että hänen pätee tämmöinen, että miten niin kuin valta turmelee. Ja sitten sitä myötä myös, kun vastavoimia ei ole, niin ei ole sitä kautta syntynyt mitään tämmöisiä niin kuin normaaleja palautemekanismeja. Ja sitten se on niinku tavallaan, että tässä on tämmöiset niinku henkilökohtaiset taipumukset, mutta myös se, että minkälaisessa Putinin valta on muodostunut, niin silloin siinä on vaiheittain tapahtunut juuri tämä, ja tästä mä oon aikaisemminkin ollut puhetta, että hän on täysin tavallaan tämmöisen niinku vääristyneen ja hänelle myötämielisen tiedon vanki. Hänelle ei tuoteta sellaista tietoa, mikä niinku antaisi mitään kimmokkeita tai perusteita ajatella ikään kuin kriittisesti kohti omia ajatuksia, mitä hänellä varmasti oli alkuvaiheessa. Että tässä mielessä hänen, mikä se kysymys oli, mutta kuinka paljon hänessä on niin tästä imperialistista, niin mä sanoin, että se on, varmaan sitä on ollut lähtökohtaisestikin olemassa jonain semmoinen, että hän on syvästi traumatisoitunut siitä, että Neuvostoliitto, tai siinä on kaksi asiaa, se, että Neuvostoliitto romahti, mutta sitten erityisesti minkälaiseksi se Neuvostoliiton romahdus näyttäytyy, kun hän näki, mihin päädyttiin 90-luvulla. Ja tämä on syvästi häntä niin kuin traumatisoinut ja siinä vaikuttaa hänen taustansa varmasti niin kuin KGB:ssä. Jos hänen henkilöhistoriassa olisi ollut pikkusen toisenlainen, että hän ei olisi tavallaan jäänyt siihen asemaan tai hän olisi jatkanut siinä asemassa, missä hän oli, eli siellä niin kuin Pietari jossain Sobchakin niin kuin apulaisena. Ja jos 90-luvun kehitys olisi mennyt toiseen suuntaan, niin ehkä hänelle ei olisi muodostunut tämän tyyppistä katkeruutta, että tässä on niin kuin monet tekijät tulee, mutta se ajatus siitä, että se olisi niin kuin joku tällainen systemaattinen niin kuin agenda, jota hän nyt sitten toteuttaa, että hänellä oli visio 2000 sitä, että vuonna 2022 niin kuin tämän palautetaan, niin tuskinpa näin. Että kyllä se on niin kuin aina silleen, siinä on paljon tätä tietynlaista niin kuin improvisoivaa ja mä luulen, että tämä hänen suhtautumisensa Ukrainaankin on ollut semmoinen niin kuin vaiheittainen niin kuin aggressiiviseksi tuleminen siitä, että hän on kokenut niin kuin tietynlaisia niin kuin nöyryytetyksi tulemisia ja sitten hänellä on tullut tarve ikään kuin korjata näitä historian vääryyksiä. Ja sitten ehkä se kaikkein niin kuin lakonisi huomio se, että hän on toisaalta huomannut sen, että tällaisella niin kuin politiikalla, mitä hän ajaa, niin se on palvellut hänen etujaan ja hänen vallassa pysymistään. Näkyykö toi, kun mainitsit, että se niin kuin tiedon puute, että ei tule realistista tietoa, niin näkyykö se nyt esimerkiksi tässä liikekannallepanossa, että nyt sitten liikekannallepano lähtikin venäläisiä miehiä Venäjältä pois, niin että Putin ei ehkä ollut sitä realistista käsitystä, että kuinka niin kuin suuri se suosio on. Ilman muuta. Hänellä oli varmasti tieto siitä, että on vaikea päätös ja totta kai lähtökohtainen ajatus oli, että tämmöiseen ei tarvitse mennä. Eli tässä on nimenomaan se, mikä paljastaa sen, että Putin on perillä siitä, että venäläiset eivät ole aatteellisesti innostuvia, on poliittinen itsemurha ruveta ajamaan jotain tiettyä ideologiaa, koska kansalaiset ei sitä niin kuin, siis ajamaan ideologiaa sillä tavalla, että se velvoittaa kansalaisia jonkun tyyppiseen toiminnalliseen mobilisaatioon, niin se on poliittinen itsemurha. Ja tämä on niin kuin, tässä mielessä Putin on ollut johdonmukana. No nyt on pakkorako, missä se on pitänyt tehdä ja sen takia sitä on vältellyt loppuun saakka. Se on sitten avoin kysymys, että onko hän niin kuin ollut kauhuissa siitä, että nyt tuli iso riski tehtyä ja nyt se realisoituu tuskin, koska hänelle varmasti ollaan kerrottu niin kuin kaunistelevaa tietoa ja kaikkea muuta. Ja on ilmeistä, että jossain asevoimissa on tällaisia niin kuin patologisia valehtelijoita hänelle, jotka kertoo siis kaunisteltua totuutta, koska pitää muistaa, että se kysymys ei ole pelkästään Putinin ja muiden suhteesta, vaan se niin kuin määrittää aika lailla sitä Venäjän yhteiskuntaa ja valtarakennetta laajemminkin, missä sitten niin kuin jonkun viraston tai toimialan tai sektorin johtaja on riippuvainen samanlaisesta. Sille syötetään ihan samanlaista kaunisteltavaa tietoa. Tuossa kun sanoit, että Putinin vallassa pysyminen jossain määrin, tai jos ymmärsin oikein, että Putinin vallassa pysyminen ohjaa Putinin toimintaa, niin mitä sä sanoisit tähän, että kuinka paljon jatkuva sotatila tai jotenkin niin, että pyrkiikö Putin Ukrainassa rauhaan vai onko niin, että tämmöinen pitkitty
kehittynyt sotatila jollain tavalla palvelisi sitten Putinin intressejä tai sitä, että Putin pysyy vallassa, että jos on joku tämmöinen ulkoinen uhka, niin pystyykö sen avulla sitten ajamaan maan sisäisesti semmoista politiikkaa, joka jollain tavalla luittaa sit omaa valtaa? No varmasti, ja se olisi varmaan tämmöinen niin kuin diktaattorin niin kuin märkä uni olisi nimenomaan se, että voitaisiin niin kuin luoda semmoinen. Ja tietyllä tavallahan, jos me ajatellaan jotain Pohjois-Koreaa ja tämmöisiä, niin kyllähän siinä on vähän semmoista, että me olemme jatkuvasti sotatilassa. Koko ajan se retoriikka on sitä, että on ulkoisia uhkia ja kaikenlaista muuta. Ja sen yksi niin kuin keskeinen sisäpoliittinen niin kuin ulottuvuus tai funktio on siinä, että se luo semmoisen ajatuksen, että johtajaa tarvitaan, niin nyt ei ole tilaa millekään tämmöiselle turhanpäiväiselle niin kuin politiikalle. En mä kuitenkaan nyt, jotkuthan on jopa sitä mieltä, että pelkästään koko sodan aloittaminen oli syytä siitä, että kun Putinilla oli vaikeuksia, siis koronan seurauksena ja jo sitä ennen, että tarvittiin tällainen. Se on ollut yksi tekijä siellä, mutta en mä sitä ihan yksinomaan näe sitä, että nyt oli tarvetta tämmöistä hyökkäystä aloittaa nyt hänen asemansa turvaamiseksi, että siihen olisi liittänyt pelkästään tämmöinen eskalointikin. Koska sitten taas tulee just mieleen, että nyt tällä sodalla kuitenkin on ollut aika merkittävä, tai mun ymmärtääkseni ihan merkittävä vaikutus Venäjän talouteen. Ja jos sitten on niin, että siellä yksittäisen kansalaisen elintaso alkaa laskea tarpeeksi pitkälle, niin miten se sitten heijastuu Putinin kannatukseen? No juuri näin. Eihän se sisältää niin isoja riskejä. Voi olla, että on sitten just ollut semmoinen, no kiistatonta oli se, että tästähän piti tulla tämmöinen salamasota ja todella erikoisoperaatio. Ja sitä kautta oltaisiin saatu tämä hänen kuvailema uusi mahtava maailmanjärjestys, jossa hän olisi niin kuin saanut näytettyä niin kuin voimakkaammalla mahdollisimmalla tavalla niin kuin lännelle sen, että mikä on niin kuin oikeutetusti kuuluu Venäjälle ja Ukrainan paikkaan siinä, mikä hänen maailmankuvassaan on tämä. No näin ei onneksi tapahtunut ja sitten me nähdään, että kun sota on alkanut, niin sitä ei noin vaan irtaudutakaan. Eli se sota ei ole enää yksinomaan hänen kontrollissaan. Hän on jo nyt jo pelkästään ihan semmoiset niin kuin rationaaliset, tai tässä tullaankin mielenkiintoisen kysymykseen, että mikä on niin kuin rationaalista. Rationaalisinta totta kai olisi niin kuin lopettaa tyystinsä ja sitten yrittää sitä kautta selvittää. Ja se olisi myös hänelle sisäpoliittisesti ehkä edelleenkin kaikkein kannattavinta, mutta sitten toinen rationaliteetti on se, että on aiheutettu jo niin paljon tuhoa ja peruuttamatonta vahinkoa niin Ukrainassa kuin länsisuhteessa ja muissakin, että tämä ei ole enää sillä tavalla hänen kontrollissa. Hän ei ikään kuin näe luonnollista perääntymistietä tästä. Mutta ihannetapauksessa olisi nimenomaan se, että pitää jotain tämmöistä niin kuin jatkuvaa uhkatilaa, jos hän pystyisi sen ikään kuin loputtomasti oikeuttamaan kansalaisille, että tarvitaan tämmöistä lähisotatilallista ympäristöä ja asennoitumista, niin sehän olisi totta kai sisäpoliittisesti niin kuin äärimmäisen hyvä asia, mutta tähän nyt on ihan tämmöinen kuvitteellinen, että missään vaiheessa se ei ole vaan sota, vaan päinvastoinhan on yksi varmaan mikä harva tapahtuma niin kuin meidän inhimillisessä todellisuudessa on ensinnäkään niin äärimmäinen kuin sota ja sitten tietenkin se, että se dynamiikka ja tapahtumien nopeus ja äärimmäisyys ja yllätyksellisyys, mikä sotiin liittyy, on myös niin kuin aika huomattava. Joo, käytit tuossa aiemmin just sitä termiä, että tämä liikekannallepano oli niin kuin aika tämmöinen äärimmäinen keino Putinilta, niin onko tämä nyt joku signaali, että tämmöisiä äärimmäisiä keinoja ollaan sitten valmiita käyttää lisääkin jatkossa? Ja tuohon oikeastaan jatkokysymyksenä kanssa se, että kun sanoit, että Putin ja Hitler aatteellisesti ei ole silleen samankaltaisia, niin entä jos tarkastelee just tätä käytännön puolta, sitä mitä, että jos miettii sen aatteellisuuden sikseen, mutta että se, että mitä käytännössä nyt sitten, minkälaisia asioita edistetään, niin löytyykö sieltä sitten yhtäläisyyksiä tai eroja? Niin, no tämä on tietenkin kanssa aika monitahoinen kysymys. Voisi niin kuin kysyä, että toimiiko diktaattorit sitten lopulta hyvin samankaltaisesti, kun he ovat niin kuin epätoivoisessa tilanteessa. Sitä me ei valitettavasti voida tietää. Mutta kyllä mä niinku tavallaan ehkä peilaisin kuitenkin siitä, että miten diktaattori on siihen asti toiminut ja edelleenkin näkisin, että jos me mennään nyt tässä niinku eskaloinnissa, mikä on kiistatonta, se on aivan keskeinen toimintatapa ollut Putinilla, on nimenomaan tämmöinen niinku uhkailu ja sitä kautta tämmöinen erilainen niinku bluffin käyttö ja sitten tietenkin jollain tasolla tämän bluffin lunastaminen. Ja sitten kun mennään just tähän ydinaseretoriikkaan, niin ollaan aika viheliäisellä tiellä, koska silloin se uskottavuus myös häviää.
Mutta Putinhan on nyt monissa asioissa menettänyt jo uskottavuutta. Hän on tässä vuosien varrella niin kuin uhonnut ja erilaista pelottelua harrastanut vaikka kuinka paljon. Ja sitten hän on nähnyt, että se ei ole toiminut, niin sitten yritetään jotain muuta. Ja tämän takia se onkin niin äärimmäisen tärkeää, että sille ei antauduta, koska ne seuraamukset on sillä tavalla aika dramaattiset. Koska jos hän näkee, että tämmöisellä niin kuin puhtaalla pelottelulla ja kiristämisellä saadaan ikään kuin länsi takajaloilleen ja valmiita ikään kuin taipumaan tai olemaan ikään kuin herkkinä sitten valmiita jonkunlaiseen niin kuin dialogiin, niin tämä antaa ehkä nyt sitten hyvinkin vääränlaista niin kuin signaalia. Eli vastauksena tuohon, että tullaan varmasti näkemään erilaista niin kuin eskaloitumista. Tietenkin sininen käytössä niin kuin on jo käytetty aika lailla. Mä luulen, että tämä liikekannallepano ei siinä mielessä ollut varmaan siinä haettiin sitä, että no se on pelotevaikutus jokunlainen tämmöinen näin, mutta sehän on vaihtunut kuin tuhka tuuleen ja nyt ollaan nähty se, että mitä se käytännössä on. Että se on enemmänkin ollut ehkä ihan puhtaasti tätä, että nyt vaan pitää saada joukkoja jostain. Ja jos se nyt sitten länsi ottaa jonain signaalina ja pelotevaikutuksena, niin parempi niin, mutta näin ei ole otettu. Ja sitten on tietenkin nämä mystiset niin kuin kaasuputkien räjähdykset, joka niin kuin jää sitten nähtäväksi, että mitä niillä on sitten lopulta haettu tai signaloitu. Siinähän niin kuin monia vaihtoehtoja, siis kohta voidaan hyvinkin kuulla se, että olemme valmiit korjaamaan ne, jos puratte pakotteita tai mitä milloinkin. Tai sitten annetaan vinkki siitä, että jotain muitakin kaapeleita voidaan räjäyttää tai jotain erilaista niin kuin äärimmäisiä toimia, että sitä epävarmuuden luomista – jotka on neuvottelun kutsuja. Tässä tietenkin tullaan semmoiseen kysymykseen, missä me nähtiin, niin on tässä Putinin nyt, kun nämä alueet liitettiin, joka itse myös toimenpiteenä aika hämmentävä ja jopa niin kuin tragikoominenkin kaikessa, joka niin kuin tavallaan nyt sitten mielenkiintoista nähdä, että kuinka systemaattisesti Venäjä tulkitsee nyt sitä, että ukrainalaisia joukkoja on äiti Venäjällä tämän uuden päätöksen myötä ja sitten pitäisi puolustaa kaiken käytettävissä olevan keinoin. Tämä tuntuu niin absurdilta, että suoraan tämän käyttö nyt niin kuin esimerkiksi ydinaseella uhkailuun, niin tuskin tulee ainakaan heti tapahtumaan edes uhkailun tasolla, vaan siinä haetaan jotain niin kuin kiertotietä. Mutta tämä on, niin kuin, no palatakseni johonkin niin kuin Hitlerin kysymykseen tai jotain muuta, niin voisi niin kuin totta kai kysyä sitä, että jos Hitlerillä olisi käytössä ollut ydinase niin kuin viimeisenä hetkinä, niin hän erittäin suurella todennäköisyydellä olisi käyttänyt sitä, mutta se olisi ollut myös aika johdonmukaista niin kuin sen Hitlerin sen aikaisen niin kuin politiikan kautta, joka oli siis tämmöistä aivan niin kuin yksioikoista niin kuin tuhoamissotaa ja tiedetään, miten hän käyttäytyi niin kuin viimeisinä viikkoina tai päivinä, niin jossa sitten tämmöinen niin kuin maksimaalinen tuho oli jo itse tarkoitus. Ja mun on niin kuin vaikea, tämä on nyt tietysti sitten iso kysymys, että voiko Putin henkilökohtaisesti ajautua tällaiseen pisteeseen, että millään ei ole säilyttämisen arvoista, jos hänelläkään ei ole. Ja hän sitten tietenkin projisoi sitä, että kaikki venäläiset näin ajattelee. Epäilen. Se olisi tietynlainen aika radikaalikin muutos hänen tämmöisessä aika laskelmoivassa ja niin kuin omahyväisessä politiikassa, jossa kuitenkin on ollut tietyllä tavalla niin kuin itsensä säilyttäminen. Että mä en usko, että hän on niin kuin siinä mielessä valmis hyppäämään niin kuin jyrkänteeltä alas ja viemään sitten niin kuin maailman mukanaan tai Venäjän mukana ja muun maailman siinä mukanaan. Ja ennen kaikkea eliitti on kaikkea muuta. Että se on just nimenomaan, voisi sanoa irvokkaasti, että jos semmoinen tilanne tulee, niin ne haluaa lähteä länteen suojaan, vaikka ne on sitä ennen haukkunut länttä niin kuin kaiken mahdollisin keinoin. Et tässä mielessä semmoinen, mikä niin kuin just kuvastaa tätä tämmöistä tietynlaista niin kuin aatteettomuutta. Mitkä on niitä asioita, mitä Putin haluaa lännen uskovan Ukrainasta? Et jos miettii, että mikä on se narratiivi, mitä Putin kertoo ja mitkä on niitä perusteita sitten Putinin mielestä tälle hyökkäyssodalle? No tietenkin se suuri kehys on siinä mielessä, mikä tulee jo tuli jälleen kerran nyt ja se on oikeastaan mennyt tässä vaiheittain yhä enenevässä määrin, että hän ei niin kuin millään tavalla näe eroa nyky-Venäjän ja Neuvostoliiton välillä, siis tällaisessa geopoliittisessa. Eli Venäjä oli Neuvostoliitto tai Neuvostoliitto oli samalla tavalla se kiintokohta tai lähtökohta, jossa Putin elää. Ja silloin 1991 tapahtui tämmöinen järkyttävä historiallinen vääryys, jossa kansakunta revittiin palasiksi ja nyt hän palauttaa tätä. Tämähän on tämä oppi ja Ukrainaan se kytkeytyy nyt sen kautta, jossa mä niin kuin näkisin, että siinä on ensisijaisena syynä on niin kuin nimenomaan tämä kulttuurinen
kulttuurinen ja kielellinen läheisyys, joka nyt on ihan siis fakta, mutta sitten niin kuin Putinin tai semmoisessa voisi sanoa klassisessa isovenäläisessä ymmärryksessä, niin se on juuri tämä ajatus, että se ei ole mikään todellinen kansakunta, vaan tämmöinen ikään kuin Venäjän jonkunlainen vähän yksinkertaistettu murre, jossa sitten tosiasiallisesti on syvässä liittolaissuhteessa niin kuin Venäjän kanssa. Ja tämä on se, että Venäjä voi niin kuin, tämäkin on ollut vaiheittaista, että siis se tavallaan tämmöinen Ukrainan suvereenius on tunnustettu, mutta se on samalla se nähty se, että se suvereenius on todellisuudessa aina valmiutta olla ja alistua niin kuin venäläisen politiikan tai Venäjän politiikan tahtoon. Ja kun tämä sitten alkoi murtua sieltä vuodesta 2004 oranssivallankumouksesta ja sitten viimeistään 2014 niin kuin Maidanin vallankumouksesta, niin sitten tämä retoriikka on koventunut ja tästä on niin kuin sitten tullut tämmöisen niin kuin vääryyden korjaaminen. Ja sitten siinä voisi olla semmoinen niin kuin ihan kiistatta semmoinen niin kuin pragmaattinenkin ulottuvuus, että koska hänen ymmärryksessä, ja se on tietynlainen venäläinen ymmärrys, että koska Ukraina on itse asiassa ihan sama kuin Venäjä, ja jos Ukrainasta, niin kuin siitä on nyt tullut huomattavasti demokraattisempi, tai sanotaanko koko ajan demokraattisempi ja länsimaalaisempi ja länteen orientoitunut valtio, niin tämä on niin kuin kuoleman vakava, varoittava esimerkki niin kuin Venäjälle ja se uhkaa hänen asemaansa, koska se näkyy niin kuin kaikissa Venäjän tämmöisissä turvallisuusopeissa tämä värivallankumouksien pelko ja kyllä nimenomaan Ukrainan 2004 oli tässä niin kuin siinä mielessä se käänteen tekevä. Jos miettii tätä vuotta 2004, niin kuinka paljon sä sanoisit, että siinä oli kysymys siitä, että ukrainalaiset, nyt jos voisi vähän lainausmerkeissä sanoa itsenäisesti, lähti suuntautumaan länttä kohden ja kuinka paljon sitten taas lännellä on ollut pyrkimyksiä vaikuttaa Ukrainaan? Niin, Ukraina on tässä toimija, jos se kohdistuu Ukrainaan. Tässä tulee juuri tähän kysymykseen, jossa meillä on niin kuin semmoisten tiettyjen aika moraalisten niin kuin kysymysten äärellä ja puhutaan tämmöisestä niin kuin termistä westsplaining, joka on niin kuin, josta on syytetty erityisesti tämmöisen niin kuin realistisen koulukunnan edustajia, jotka näkee sen sellaisena kysymyksenä, joka niin kuin oppi on tietyllä tavalla se, että maailmanpolitiikka nyt valitettavasti on voimapolitiikkaa ja sen määrittää se, mitä suurvallat tekee. Ja silloin niin kuin tavallaan pienten valtioiden tulee, halusivat tai ne eivät, niin taipua näiden isompien tahtoon. Ja tästä ajattelustahan seuraa sitten etupiirien käsitteet ja tämmöiset ajattelut siitä, että on niin kuin tämmöisiä jotain vaikutusalueita ja sitten suurvallat sopii keskenään asioista. Ja tämähän on niin kuin sitä, mikä on, niin kuin, tämä on niin kuin Putinin maailmankuva ehdottomasti ja hän näkee, että maailman tulee järjestyä tämmöisen suuren sinfonian kautta. Ja sitten jos katsotaan siitä, että miten erityisesti pienten valtioiden näkökulmasta, mutta ylipäätään kansainvälisen järjestelmänkin näkökulmasta, jossa niin kuin valtioilla tulee olla niin kuin suvereeni oikeus päättää omat liittolaisensa ja ne, mihin ne haluaa suuntautua, se pitää olla niille sallittu, niin silloin se kysymys siitä, että onko länsi auttanut Ukrainaa tässä irtautumisessa Venäjän vaikutuspiiristä, niin on. Tässä mielessä voi sanoa, että se reaalipolitiikka on siellä, totta kai Yhdysvalloilla on ollut tässä niin kuin oma roolinsa, mutta se kysymys on nyt yksinkertaisesti siitä, että jos Ukraina haluaa valita, että kumman puoleen se haluaa mennä, niin Yhdysvaltojen niin kuin aika moni muukin haluaa. Että tässä on tämä juuri tämä, mikä itse asiassa määrittää edelleen hyvin merkittävässä määrin semmoista niin kuin Yhdysvallan tosiasiallista supervalta-asemaa on se, että sillä on edelleen aivan mieletön puoleensa vetävyys. Semmoisessa perustavaa laatu olevassa kysymyksessä, jos valintatilanne pitäisi tehdä, että haluatko alistua Venäjän vaikutusvallalle vai Yhdysvaltojen vaikutusvallalle. No sehän tietenkään, sitä ei säätele nyt yksinomaan tämä ajattelu siis sellaisessa perinteisessä niin kuin siinä ajattelussa, että jos tiedetään, että valtio on niin kuin toisen naapurissa, mutta normaalistihan tästähän pitäisi olla kysymys. Ja sitten Venäjän tapauksessa tässä tulee nyt erityisen ongelmalliseksi se, että jos verrattaisiin vaikka nyt johonkin tähän Kiina-Taivan kysymykseen, niin siinäkin mielessä se on tämmöinen Kiinan jatkuva uhittelu ja pelottelu jollain Taiwanin valtauksella, niin sillä on tavallaan Kiinan näkökulmasta niin kuin voisi sanoa niin kuin parempaa legitimiteettiä tämmöisen voimapolitiikan kansalta siinä mielessä, että se ei ole koskaan tunnustanut Taiwanin olemassaoloa. Toisin kuin Venäjä, joka tunnusti Ukrainan olemassaoloa ja sitten jälkijättöisesti rakentanut tämmöisen niin kuin päättömän niin kuin imperiaalisen tavoitteen, joka niin kuin osoittaa juuri sitä, että se haluaa mennä. Tämä on tässä nyt niin kuin ehkä se
Niin voiko sanoa, että kun aiemmin puhuttiin noista ideologioista, niin että tavallaan että semmoinen tämän päivän länsimainen imperialismi on niin kuin sitä ideologian levittämistä, eli sitä demokratian levittämistä. Ja sitä pyritään tukemaan, koska ainakin jos katsoo millaisia hankkeita niin kuin ihan EU ja Yhdysvallat tukee, niin sehän on just tätä, että halutaan demokratiaa ympäri maailmaa. Kyllä, ja tästähän niin kuin sitten monenlaista niin kuin kritiikkiä on esitetty, mutta tässä on oikeastaan oleellista on se, että minkälaisen toiminnan nimissä. Tässä on tietenkin niin kuin ehkä kaikkein irvokkainen esimerkki, nyt varmaan oli joku Yhdysvaltojen Irakin sota, jossa niin kuin lähdettiin, julistettiin, että viedään demokratiaa ja lopputulemana onkin niin kuin romahtaneita valtioita. Ja no okei, yksi paha diktaattori saadaan pois vallasta, mutta ei saada mitään niin kuin demokratiaa iskostettua. Tämä on niin kuin se yksi ulottuvuus, jota sitten tietenkin Yhdysvaltain vastaiset ja antiamerikkalaiset toimijathan käyttää jatkuvasti. Esimerkiksi Venäjälläkin niin kuin koko ajan tästä esimerkkinä. Ja sitten tietenkin tämmöiset yksinvaltiat niin kuin aina projisoi oman valtansa siitä, että he edustaa valtion intressejä, kuten esimerkiksi Putin Venäjälle. Ja sitten jatkuvasti syötetään tätä ajatusta siitä, että miten nyt Yhdysvallat haluaa ikään kuin tuhota Venäjän ja iskostaa näiden värivallankumousten avulla nimenomaan Ukrainaa porttina käyttäen niin kuin myös Venäjän alueella. Eli tämä on tämä ajatus, mitä Putin yrittää niin kuin syöttää lännen suuntaan niin kuin kaikenlaisia antiamerikkalaisia tämmöisiä mielikuvia hyväksi käyttäen. Ja niillä on nyt sitten varmasti enemmän kaikupohjaa kolmannessa maailmassa. Ja sitähän enemmässä määrin myös Venäjä sinne sitä yrittää suunnata, mutta sekin, että missä määrin se nyt sitten siellä vetoaa, että oikeastaan se ehkä se siellä ilman muuta on tämmöistä niin kuin Amerikka-kritiikkiä ja just siitä kolonialismin perinteestä ja siirtomaavallan vastustuksesta ja ylipäätään semmoista katkeruudesta länsimaita kohtaan. Mutta sitäkään nyt ei pidä yksioikeudellisesti nähdä sillä tavalla, että jos semmoista niin kuin ehdollista liittolaisuutta Venäjän suuntaan, vaan sielläkin määrittää aika lailla myös sitten semmoiset ehkä pragmaattiset intressit, jos Venäjällä on resursseja antaa rahoitusta ja kaikkea muuta, niin tätä voidaan antaa. Mutta tässäkin mielessä Venäjä on niin kuin paaria luokkaa verrattuna Kiinaan. Tässäkin mielessä semmoinen niin kuin Venäjän vaikutusvallan levittäminen, mitä nyt Putin ehdottomasti siihen uskoo ja pyrkii, niin se on myös sitten aika rajallista resursseista johtuen. Mutta niin, tästä tulee just se, että mihin me halutaan laittaa se toimijuus. Eli mä esitin tuon just kysymyksen, että jos valtioille annetaan, että haluatteko valita siitä, että teidän pitää tehdä niin kuin kaksi vaihtoehtoa, että haluatteko te liittyä Kiinan kelkkaan vai haluatteko liittyä Yhdysvaltojen kelkkaan. Ja okei, aloitetaan taas vielä pois siitä, että olisi tasa-arvoiset niin kuin tällaiset, että molemmista maista tulisi luvassa ihan yhtä suuret investoinnit. Eli ei olisi mikään tämmöistä, ei olisi rahallista porkkanaa tästä taustalla, vaan ihan yksinkertaisesti siitä, että mikä mielikuva näissä on, kumpaan ne haluatte liittyä, niin kun niin näppituntuma on se, että Yhdysvallat on niin kuin tässä kisassa edelleen aika ylivoimainen voittaja niin kuin tämmöisessä maa-assosiaatio. Ja tuota retoriikkahan käyttiin Suomeenkin, että haluatteko liittyä NATOon vai olla suomettuneena persen Venäjän suuntaan. Että ikään kuin missä oli Suomen oma toimijuus. Joo, sanottiin, että Suomi tekee omia intressiä mukaan, mutta kyllä mä näin, että siinä oli aika vahvasti tämä kaksinapainen ajattelu, kun puhuttiin NATOon liittymisestä myös. Että jos me ei sinne NATOon mennä, niin sitten me ollaan tässä Venäjän niin kuin suomettuneena. Niin, no voi sen toki niin kuin näin nähdä, mutta kyllä mä lakisin, että tuossa keskustelussa nyt kuitenkin oli mukana aika lailla sitä, että voidaanko, että okei, kuinka uskottavaa olisi Suomen sen nykyisen tilan tai sen tilanteen, mikä oli ennen 24. helmikuuta säilyttäminen siinä todellisuudessa, mikä alkoi 24. helmikuuta ja kyllä niin kuin puntit aika lailla niin kuin kääntyi, että jokin uusi aikakausi on alkanut ja tämä geopoliittinen tilanne on aika merkittävällä tavalla huonontunut Euroopassa, että siitä on tullut niin kuin yksi merkittävä suurinta sotaa tällä hetkellä maailmassa käyvä maanosa. Ja tässä mielessä niin tavallaan se ratkaisu siitä, että vaihtoehdot oli nämä. Mutta sitten mua kiinnostaa tämä, että joo, meillä on tämä realistit, jotka niin kuin puhuu, että pitäisi rauhaa tehdä Ukraina, mutta mua kiinnostaa kysyä se sulta, että mitä sä oot mieltä, että jos oletetaan, että nyt nämä kansantasavallat saataisiin vallattua takaisin Ukrainalle, niin voisiko sen jälkeen olla tilannetta, että Putinin kanssa sovittaisiin rauhaa ja mikä niin kuin luottamus voisi olla Putinia siinä vaiheessa? Vai vaatiiko se, että Ukraina ja Venäjä tekee rauhan, että itse asiassa Putin on jo vaihtu sieltä pois? Niin, viittaat tähän nyt tähän, Zelenski teki tämän vaatimuksen, että Putinin kanssa ei neuvotella mistään. Mä oon miettinyt just sitä, koska nyt sanotaan, että Putinin kanssa ei voi neuvotella, koska siihen ei voi luottaa, että Putin pettäisi tämän lupauksen. Niin
tuleeko tämä luottamus jotenkin mahdollisesti takaisin, jos Ukraina saa nämä kansantasavallat vallattua vai niin kuin mikä tilanne silloin niin, olisi? No, niin me edelleen eletään valitettavasti. Tämä on niin kuin, tässä ei niin kuin voida edes mennä noin pitkälle, että sodan kulku ja siitä olevat seuraamukset määrittää sen, että tämä on niin kuin tietenkin rujoimmillaan olevaa niin kuin voimapolitiikkaa. Että jos Venäjä ei niin kuin kerta kaikkiaan niin kuin saavuta tavoitteita, mitä se nyt ei ole saavuttanut, niin silloin se muuttaa niitä tavoitteita. Ja silloin tässä tapauksessa mun mielestä kysymys siitä, että Putinin, totta kai voidaan niin kuin olettamilla pelata ja se on ihan realistinen olettama, että Putin ei tule asemaansa muuttamaan. Venäjä ei tule muuttumaan niin kauan kuin Putin on vallassa. Mutta voitaisiin me toki kuvitella, että ja tässä mielessä voitaisiin ottaa mukaan tätä Putinin niin sanottua aatteettomuutta ja kyynistä niin kuin välineellistämistä. Että yhtäkkiä hän vaihtaakin, että hän huomaa, että asema alkaa käydä tukalaksi. Hän huomaa, että enemmistö kansalaisista haluaa sodan lopettamista. Yhtäkkiä hän toteaakin se, että nyt tilanne on tämä, eli joku silmänkääntötemppu ja sitten sodasta irtaudutaan. No, tämäkin tuntuu hyvin kaukaa haetulta, kun tiedetään, että eihän pääse sillä pakoon niin kuin näitä seuraamuksia, mitä nyt on tullut sotarikoksista ja pakotteet ynnä muut. Mutta tämä oli, nyt mä ehkä kadotin se, mitä sä olit. Niin, tai siis se pointti siitä, että voidaanko Putinin kanssa enää niin, missään just vaiheessa. No juuri tämä, eli tavallaan se, että tästä mielestä tämä olettama, että hän ei muuta sitä, että hän on niin syvällä tässä kiinni, niin on silloin realistista olettaa, että Putinin aikana mitään tällaista ei tulla tekemään. Se, että se on niin kuin puhdasta politiikkaa ja tavallaan semmoista niin kuin uhmakkuutta nyt Ukrainan taholta tässä niin kuin tietynlaisessa voimantuntossa se, että me tämmöisen henkilön kanssa saimme neuvottelu. Se on signaali niin kuin Venäjän suuntaan ja se siinä mielessä voi olla tehokaskin signaali, koska se pistää sitten Venäjän eliitin keskuudessa miettimään sen, että jos he haluavat ulospääsyn tästä tilanteesta, niin kauan kuin Putin on täällä, niin se ei tule onnistumaan. Eli tämä omalla tavallaan tulee lisäämään paineita tai näkisi, että se vähentäisi paineita siitä, että Putin alkaa olla enenevässä määrinkin ongelma. Mutta toki, jos Putin muuttaisi tätä, niin miksi ei? Siis se, että jos hän olisi valmis, että niin, olen valmis neuvottelemaan, että voitteko luopua pakotteista, että Venäjä vetäytyy kaikkialta Krim mukaan luettuna, tämmöinen niin kuin unenomainen juttu. Niin kyllä mä luulen, että okei, nyt kuulostaa siltä, että nyt voidaan varmaan neuvotella, mutta tällaista nyt tuskin tulee tapahtua lähitulevaisuudessa. Jos tarkastellaan vielä sitten tulevaisuutta tai lähtee spekuloimaan sillä, niin suurin osa ihmisistä varmaan muistaa, että miten Hitlerin kävi. Mitä sä arvioisit, että miten, tai että mitkä on ne eri skenaariot, miten Putinin tässä voi käydä ja minkälaisia vaikutuksia sillä sitten olisi Ukrainan sodalle ja sitten Venäjälle yleisestikin. Ja tähän myös liittyy kysymys siitä, että onko mahdollista, että yhdessä näistä skenaarioista Venäjä jotenkin tulisi hajoamaan? No hyvä kysymys. Tämä mun mielestä kiteytyy tämä tilanteen ongelmallisuus siinä, että nyt on tullut aika lailla selväksi se, että Venäjä ei voi tätä sotaa voittaa, mutta me ei tiedetä, miten se voi sen hävitä. Ja kahdenkin löytyy Putinin, eli Putin ei tiedä, miten hän voi sen hävitä ja se on niin kuin mahdoton ajatus. Joitain esimerkkejä nyt tämmöisestä, miten autoritaariset johtajat on menettänyt valtansa. Tosi tässä on nyt ongelmana se, että ollaan tämmöisessä sodanomaisessa tilanteessa, eli tässä pitäisi ensin päästä jonkunlaiseen sellaiseen tilanteeseen, josta niin kuin tämä sota saadaan loppumaan ja Venäjä joutuu taipumaan. Vähänkään pidemmällä tähtäimellä, niin mä en näe oikeastaan muuta vaihtoehtoa siitä, että kun hallinto vaihtuu Venäjällä. Ja se voisi tapahtua sitten jonkun sitten semmoisen prosessin kautta, että Putin painostetaan nimettämään seuraaja tai hän siirtyy syrjään joku ikään kuin julkisesti oman tahdon mukaan, mutta taustalla on niin kuin tietynlainen paino. Ja sitten hän sitä kautta saa suojelua eli jonkunlaisen koskemattomuuden ja sitten katoaa jonnekin niin kuin Venäjän ties minne syrjäseudulle niin kuin piiloon niin sanotusti. Mutta tavallaan siis mä luulen, että tässä vaiheessa myös, että jos mä jatkan tuonne, että siinä vaiheessa, jos se todella avaisi tänne, että me päästäisiin niin kuin ikään kuin jonkunlaisen uuteen alkuun, niin mä luulen, että Putinin kysymys tässä suhteessa on aika toissijainen ja silloin varmasti tietenkin käytäisiin neuvottelua siitä, että mikä on nyt näiden sotarikosten ynnä muiden tausta. Se olisi niin kuin se kaikkein ehkä ideaalein, mutta myös Putinin kannalta ehkä se kaikkein niin kuin turvallisin. Se radikaalimpi vaihtoehto on tietenkin se, että hän kynsin hampain Venäjä ajautuu jonkunlaiseen kaaokseen tai sitten pahimmassa tapauksessa ollaan jonkun niin kuin äärimmäisen niin kuin sotatilan kynnyksellä, jota edelleenkin pidän
sillä tavalla ehkä nyt kaukaa haettuna, koska siihen liittyy niin isoja riskejä, että kyllä tota, tämmöinen tietynlainen niin kuin materiaalinen laskelmoivuus, joka edelleen lymyää aika syvällä siellä Venäjän hallinnossa, niin se ajaa ennemminkin jonkunlaisiin toisiin ratkaisuihin. Eli sit se, mutta se on mahdollista tietenkin, että Putinin ympärille ryhmittyy jonkunlainen joukko, joka puolustaa sen asemansa loppuun asti, ja sitten Venäjä on jossain syvässä sisäisessä kaauksessa, ja sitten niin kuin Putin kannetaan vallasta ulos, tai hän päättää päivänsä oman käden kautta. Kyllä kaikenlaiset tämmöiset vaihtoehdot niin kuin diktaattoreille niin on historiasta tuttuja. Jos tämä skenaario, missä Putinille tarjottaisi suojelua, niin onko tämä tyypillistä, jos katsoo sinne historiaa? Tulee mieleen nyt esimerkiksi Chiilessä esimerkiksi Pinochet-diktatuuri, joka meni siis demokratisoitumisen kautta. Eli hän luotti omaan asemaansa ja järjesti vaalit, jotka hän hävisi. Ja sitten sen seurauksena, mä en muista mitkä vallanvaihdot oli, mutta sitten oltiin niinku tilanteessa, että yhteiskunta oli niin vakavasti jakaantunut, että nämä Pinochetin hallinnon tekemät rikokset niin painettiin alas vuosiksi juuri sen yhteiskuntarauhan säilyttämiseksi. Tai jos me mennään vaikka Espanjaan, tulee nyt mieleen niin Frankon, joka oli myös vähän tämän tyyppinen, että siinä ikääntyi ja sitten seuraavalle kuninkaalle ja sitten valta menetettiin. Ja sitten kysymys siitä, että nämä Frankon hallinnon aiheuttamat rikokset, niin ne on edelleenkin osin käsittelemättömiä ja ne on kipupisteitä Espanjassa. Että tämmöinen niin kuin sillä tavalla on, että valtias siirtyy syrjään, niin silloin ymmärretään, että täällä on niin isoja jännitteitä, että näitä ei voida avata. Toki sitten on sitten se, että kuinka paljon ulkomaailmasta tulee painetta. Putin pitää saada Haagiin tai jotain muuta, niin nämä on sitten, mutta nämä on ehkä nyt tässä tilanteessa nyt aika lailla semmoisia, voi olla aika muotoseikkoja, että jos päästään niin kuin sodan loppumiseen ja siitä, että se on Ukrainan kannalta niin kuin mahdollisimman positiivinen niin kuin lopputulema, niin sen jälkeen sitten voidaan katsoa tätä, mutta ei se nyt mitenkään poissuljettua ole se, että Putinilla ei tässä ole mitään muuta vaihtoehtoa kuin, niin kuin voittaa tai kuolla. Onko Venäjällä jotain kansanryhmiä, jotka saattaisi sitten haluta itsenäistyä, jos Kremlissä tulee tämmöinen heikko hetki, että siellä ei ole johtajuutta? No tämä on totta kai nyt hyvä kysymys. Siitä varsinaisesta niin kuin hajoamisesta tai valtioiden niin kuin irtautumisesta, niin voisin niin kuin asettaa toki siitä, että kyllähän niin kuin Venäjä on tästä jo Neuvostoliiton lopusta, niin me ollaan todistamassa nyt yhtä niin kuin imperiumin hajoamisen niin kuin tämmöistä traagista huipentumaa mahdollisesti nyt viimeistä sellaista, jos tästä johtaa johonkin aivan merkittäviin niin kuin vallanmuutoksiin. Mutta on selvää, että nyt kun katsotaan esimerkiksi sitä Neuvostoliiton vaikutusvallan, sitä ensimmäinen tietenkin oli silloin 91 se konkreettinen hajoaminen, jossa niin kuin tasavallat lähti erilleen. Ja sitten siellä niin kuin sitten niin kuin Tšetšenian sodat oli nyt yksi tämmöinen niin kuin esimerkki siitä, mikä todennäköisesti Putinin vallan hiipumisen yhteydessä tai menettämisen yhteydessä niin kuin aktualisoituu uudelleen. Eli tämä Tšetšenian kysymys, mitä siellä tapahtuu. Ja sitten on, siellä on muutamia muitakin rajatasavaltoja, esimerkiksi Tuvan tasavalta, joka vasta liitettiin 44. Mutta sitten taas toisaalta näissä nyt on hyvin vähän semmoista ensinnäkin taloudellisia edellytyksiä, mutta myös semmoista ikään kuin voisi sanoa kulttuurista, identiteettistä edellytystä itsenäistyä, vaikka se mahdollistettaisiin, että palattaisiin jonkunlaiseen tilanteeseen, että itsenäistykää, jos haluatte, niin en tiedä, onko tällaista tapahtumissa vahvimpia. Nyt Venäjällä tulee mieleen esimerkiksi etnisistä tasavalloista, niin Tatarstan, joka on ollut perinteisesti vauras ja erittäin vahva kansallinen itsetunto ja tämmöinen, niin voisi sanoa, niin kuin autonomia-ajatus ja myös itsenäisyysajatuksia oli silloin 90-luvulla, mutta sen tietenkin maantieteellinen asema Venäjän sisällä niin tekee tämän aika haasteelliseksi. Mä näkisin tämän niin kuin realistisempana, että ilman muuta tämä vaikutusvallan menettäminen, mikä näkyy Keski-Aasiassa, niin se tulee syvenemään, se jatkuu koko ajan. Valko-Venäjän asema tulee muuttumaan hyvin radikaalisti, todennäköisesti Lukashenkan asema loppuu sillä hetkellä aika lailla kuin Putinin asema. Sitten tietenkin tämä kaukaisia kysymykset, eli sinne voi puhjata niin kuin konflikteja. Me nähdään nyt jo Azerbaidžanin ja Armenian välillä konflikti ja tämmöiset niin kuin pitkään pinnan alla tai jäätyneessä tilassa olevat ne Neuvostoliiton loputtua tulleet konfliktit, niin ne voi pulpahtaa pintaan ja ne vaatii jonkunlaista niin kuin ratkaisua.
Mutta en mä nyt näkisi sitä, että sit Venäjä nyt, että kyllä se, niin kuin se maantieteellinen hajoaminen aika lailla niin kuin saavutti sen pisteen silloin 1991. Mutta se, mitä varmaan, niin kuin, millä Venäjä voi päästä ainoastaan niin kuin mielekkäällä tavalla eteenpäin, niin sen tulee muuttaa aika voimakkaasti niin kuin sitä hallintojärjestelmää. Eli sitä tulee nimensä mukaisesti aidosti federaatio. Että nyt Venäjän nimessä oleva federaatiohan on aivan lainausmerkeissä, että sillä ei ole mitään tekemistä minkään federalismin kanssa. Mites Kaliningrad Itämerellä? No tämä on niin kuin hyvä kysymys, mutta mä luulen, että siihen on kuitenkin sen toisen maailmansodan peruina oleva kysymys. Ja se liittyy nyt tietenkin sitten myös tähän koko toisen maailmansodan alkuun ja Hitlerin niin kuin tähän koko niin kuin kasus belliin niin kuin Puolan valtauksesta, että Itä-Preussi pitää saada niin kuin Saksan emämaan yhteyteen ja tämmöiset. Että en mä niin kuin näkisi painetta sille, jos ei nyt Venäjä itse ole halukas sitä luopumaan, mutta en usko, että se varmasti sotilaallisesti tulee säilymään, mutta normaalisti niin kuin tietenkin sitten se, että se, okei, jossain kuvitteellisessa tilanteessa Kaliningrad haluaa julistautua itsenäiseksi tai joksikin itsehallintoalueeksi, niin kaikki voi olla mahdollista, mutta en mä näkisi niin kuin siis sillä tavalla, että jos mahdollisuus tulee, niin se lähtisi omille teilleen. Siellä on hyvin vahvaa eurooppalaista identiteettiä ollut Kaliningradissa ja se on ollut erittäin niin kuin protestisensitiivinen alue. Niin kuin, nyt se on tietenkin kaikki lamaannutettu, mutta on selvää, että jos mahdollisuus tulee, niin se pulpahtaa uudelleen pinnalle. Yksi juttu oli mediassa siitä, että miten tätä liikekannallepanoa olisi myös jossain määrin käytetty etnisenä tai etnisen puhdistuksen välineenä, nimenomaan jos ajattelee näitä tiettyjä sitten alueita, joissa on itse hallintopyrkimyksiä, että miten sitten tietyltä alueelta olisi nimenomaan valikoitu ihmisiä, joita sitten voitaisiin lähettää tykin ruuaksi, niin miten sä kommentoisit tätä? No ei, se on nyt ollut vahvasti esillä ja sitä on, mutta siis kyllä siinä se venäläisen kolonialismin pitkä perinne näkyy siis koko lailla näisten etnisten tasavaltojen ylipäätään siinä sosioekonomisessa asemassa, että missä asemassa he on ylipäätään, jos katsotaan köyhimpiä alueita Venäjällä, niin ne on burjaatia ja on tuvaa ja on nimenomaan näitä Siperiasta monia näitä alueita, jotka on riistetty, niiltä on viety se vähänenkin autonomia, mikä niillä on ollut ja se asetelma on ollut siinä mielessä niin kuin täysin kolonialisoiva. Mutta mä en nyt tähän oikein usko, eikä sitä oikeastaan ole suoraa näyttöä siitä, että sen takia sieltä nyt otetaan niitä, että he ovat niin kuin etnistä vähemmistöä. Sieltä otetaan, mistä voidaan ottaa ja nämä on köyhimpiä, haavoittuvampia alueita, joissa siis koulutustaso ja kaikki muu on sellainen, että semmoiset pakopaikat ja suhteet, joilla sitten asepalvelusta voidaan välttää, niin niitä ei ole. Ja tyypillisimmin vielä näissä etnisissä tasavalloissa on niin kuin kaikkein eniten tätä, niin kuin, voisi sanoa, Kremliin suuntautuvaa ruskeakielisyyttä. Eli siellä pyritään sitten niin kuin paikallisviranomaiset täyttämään nämä kiintiöt niin kuin paremmin kuin on odotettu. Ne on erittäin korruptoituneita, ne on niin kuin vaaleissa, kun katsotaan näitä alueita, niin siellä on kaikkein eniten vilppiä, ne on niin kuin kaikkein takapajuisempia niin kuin joka suhteessa. Ja sen traaginen ulottuvuus on siinä, että sit myös monilla näillä alueilla niin se sotilasura on ainoa vaihtoehto. Niitä oli myös paljon näistä sopimussotilaissa, että tässä on nyt vähän menty sitä, että jos katsotaan sieltä, niin siellä on hyvin paljon niin kuin esimerkiksi just burjaatiasta ja tuolta. Ja nyt nähdään, että se on helppo mobilisoida siellä ei ole vastustusta. Jos siellä syntyy paikallista vastustusta, niin kuin omaisten ja näiden keskuudessa, niin kuin nyt on syntynyt, niin se sitä tarvii juuri välittää. Eli tämä on se, minkä takia me nyt ollaan tällaisessa tilanteessa. Entä kuinka iso motivaatio Putinilla olisi sitten puhdistaa ukrainalaisista ja siirtää sinne venäläinen väestö? Onko mitään merkkejä siitä, että jos katsoo silleen, että nyt nämä itäisimmät alueet Ukrainassa, niin sieltähän käytännössä tai mulla on se käsitys, että tätä niin kuin jossain määrin on jo tapahtunut, tai ainakin niin, että sieltä nämä ukrainalaiset on ajettu pois tämän hyökkäyssodan myötä, mutta että jos tarkastelee Ukrainaa silleen vielä laajemmassa kuvassa, niin voisiko Putinin tavoitteena olla se, tai että jos olisi Putinista kiinni, niin
mitä tapahtuisi? Kyllä, jos hän toteuttaisi sen, jos hän on, no sanotaan näin, että kaikkien näiden vaikeuksien jälkeen, jos hän pystyisi sitten vallottamaan koko Ukraina, niin hän vilpittömästi edelleen uskoo tähän ajatukseen, että se tosi ukrainalaisuus on aidosti venäläistä, niin hän tekisi niin kuin hyvin brutaalia tämmöistä venäläistämispolitiikkaa ilman muuta. Sitten on aivan suoria merkkejä niin kuin väestösiirtoina ja kaikki ne muine, jotka on tullut reaktiona siihen, että kun hän on huomannut, että täällähän ei ollakaan niin venäläismielisiä. No sitten se ainoa tapa, millä sitä voidaan legitimoida, on se, että näitä natseja on täällä kerta kaikkiaan niin paljon. Ja brutaalinta on siitä, että ne ei aidosti uskoo nimenomaan jossain niin kuin päätännän tasolla. Hän aivan epäilee yhtään, etteikö hän uskoisi tällaisen ajatuksen tämmöisistä niin kuin ukrainalaisista fasisteista ja natseista, jotka on sitten niin kuin tämmöisiä kätyreitä tai länsi käyttää näitä hyväkseen Venäjän arvovallan niin kuin heikentämisessä ja aatteidensa levittämisessä. Hän uskoo tähän ja sitten tietenkin ne, jotka siellä paikan päällä on, niin kuin monet näissä tilanteen kertomukset, niin kertoo, että tämähän on ihan puhdasta tämmöistä tuhoamismurhaamista, että täällä mitään natseja ole. Siviiliväestöä tuhotaan ja yritetään pakko siirtää. Tämä on tullut siis ilman muuta seurauksena siitä, että kun on huomattu, että sitä vastustusta on ja sitten kun on saatu lopulta vallattua se, niin tarvitaan ikään kuin kovia rangaistustoimenpiteitä. Että jos olet, niin kuin hänen ihannekuvassaan oli tietenkin se, että kukkasin otetaan vastaan, siis se vähän mitä silloin Krimillä nähtiin, niin silloin ei ole tarvetta tähän, koska voidaan ajatella, että heihin voi luottaa, että nämä on venäläismielisiä. Ja sitten me ollaan nähty, että minkälaista sortoa esimerkiksi kohdistuu Krimin tatareihin, jotka on sitten lähtökohtaisesti pidetty epäilyttävinä. Et kyllä tämmöisiä niin kuin etnisiä elementtejä niin kuin löytyy ja sitten tämmöiseen kulttuuriseen sortoon liittyviä elementtejä ilman muuta. Ja jos hän näkee, että jonkunlaista tämmöistä ukrainalaista kansallistunnetta niin kuin lymyää siellä, niin ilman muuta se pitää eliminoida. Löytyykö tästä joku yhtymäkohta Hitleriin? No yleisellä tasolla kyllä, jos ajatellaan, että ei voida mennään tällaiseen kulttuurin puhdistamiseen ja toismielisyyden erimielisyyksien niin kuin puhdistamiseen, niin voi sanoa, että se on niin kuin tavallaan tämmöiselle yksivaltaiselle diktaattoriselle järjestelmille sääntö kuin poikkeus, koska niihin sisältyy poliittisia riskejä, mutta sitten se oikeastaan ehkä se keskustelu siitä, että kuinka niin kuin määrätietoisesti tai minkälaisiin ideologisiin perustein sitä tehdään, niin siinä on nyt ehkä ne erot. Että tässä mielessä niin kuin, emme nyt kuitenkaan niin kuin nähdä semmoista niin kuin järjestelmällistä niin kuin jotain niin kuin koko ukrainalaisuuden kaiken tuhoamista, koska se on nyt ylipäätään aika teoreettinen kysymys sillä tavalla, että tämmöinen mikään Putinin niin kuin Ukrainan valtaus ei nyt onnistunut alkua pidemmälle. Mutta ja sitten se, että miten se sitten näyttäytyy. Mutta totta kai on pyritty siis kouluopetuksessa ja kaikessa näissä niin ilman muuta. Kaikki Ukrainan kieli pyritään niin kuin häivyttämään ja sillä tavalla tekemään tämmöistä niin kuin hyvin kolonialisoivaa niin kuin politiikkaa. Ehkä tämä voisi jotenkin kysyä niin päin, että jos länsi ei tukisi Ukrainaa ja Ukraina sitten häviäisi sodan ja tulisi kokonaan vallatuksi, mutta siellä kuitenkin siis olisi tämä kansallistunne ja ihmiset ei haluaisi alistua tähän Venäjän valtaan, että olisiko silloin just iso riski siinä, että sitten tulisi laaja puhdistuksia. Varmasti ja kyllä tämä on, no Tšetšenia on esimerkki varmasti, kuinka niin kuin totaalisesti se puhdistettiin kaikenlaisesta niin kuin tämmöisestä separatismista ja kaikesta muusta. Ja tämähän se kauhukuva olisi ollut ja olen sitä mieltä alusta saakka, että silloin kun oli vielä niin kuin epäselvää se, että kuinka Ukraina tämän tulee selviämään ja kuinka nopeasti Venäjä nyt sitten vallottaa Kiovan, niin se sota ja tavoite oli sillä tavalla Venäjän taholta hävitty jo alkumetreillä, että se ei ikimaailmassa kykenisi kovin sulavasti pystyttämään mitään miehityshallintoa Ukrainan kokoisen maahan. Ja on aivan selvää, että siellä olisi ollut niin paljon vastarintaa ja sitten kaikenlaista niin kuin partisaanitoimintaa ja kaikenlaista muuta. Ja tähän olisi sitä varmasti vastattu niin kuin hyvin brutaalilla tavalla. Mutta kuinka kestävällä pohjalla tämmöinen olisi ollut, koska olisi selvää, että kyllä sitten niin kuin lännenkin kritiikki ja seuraukset Venäjälle, niin tässä olisi ollut huomattavia, mutta onneksi nyt ei olla tämmöisessä tilanteessa. Joo, jotenkin kun teitä asiantuntijoita kuuntelee, niin kuulostaa jotenkin vääjäämättömältä, että jossakin vaiheessa tulee se tilanne, että Putin sitten väistyy tavalla tai toisella ja sitten niin kuin Venäjä kokee jonkinnäköisen tappion tässä sodassa, mutta sitä vaan just miettii, että miten sinne päästään mahdollisimman vähillä tuhoilla ja ihmiskuolemilla. Että se on jotenkin mulle ainakin vielä tosi auki ja varmasti niin kuin, vai tuleeko sinulla vielä ihan vikana niin kuin ajatuksia tuohon, että miten niin kuin kysymyksen asettelu siihen ehkä liittyy vielä?
No ei, toi on juuri se, johon liittyy se, että meillä ei oikein, meillä on vaikea kuvitella semmoista, tai ei ole kuviteltavissa olevaa semmoista selkeäpiirteistä kuvaa siitä, että miten Venäjä tämän sodan voi hävitä. Et siis totta kai on merkkejä siitä, joka on mun mielestä huojentavaa, että kyllä semmoista tavoitteiden korjaamista alaspäin on aivan selvästi. Se näkyy erilaisissa, mitä ei puhuta enää Ukrainan demilitarisoinnista tai joku denatsifikaatio on hävinnyt. Ne voi tulla sitten uudelleen esille, mutta se osoittaa se, että kun tavoitetasoa korjataan. Ja nyt tavoitteena on ilman muuta, että saataisiin edes ne vallatut alueet, jotka siellä nyt on vallattuja. Ja tärkeintä on tässä mielessä nyt luottaa siihen, että Ukraina on se toimija, joka sen päättää. Ja nyt tietenkin jää nähtäväksi se, että kuinka määrätietoisesti Venäjä tässä haluaa pitää näistä valloitetuista alueista kiinni. Mutta mä näkisin, että kyllä todennäköisempää on mennä, se kaava menee niin, että tässä sodassa tapahtuu jonkunlainen sellainen, että Venäjä etsii sen aikalisän ja tauon tavalla tai toisella. Ja tänä aikana sitten voi, että jos ja kun sitä seuraavat suunnitelmat ei toteudu niin kuin on odotettu, niin se voi olla Putinin asemalle kohtalokasta, koska sitten myös arviot hänen asemastaan ja suorituskyvystään voi lisääntyä, niin kuin ne tällä hetkellä lisääntyy, mutta tämä on nyt tietenkin aika spekulointia, että miten se prosessi menee. Joo, toivotaan parasta, pelataan pahinta. Kiitos Jussi sulle haastattelusta. Kiitos. Joo, kiitos vierailusta. Ja kiitos katselijoille ja kuuntelijoille. Pankaa taas kommentteja tulee ja me nähdään seuraavassa jaksoissa. Moi moi.